Lasten ja nuorten pahoinvointi on asia, jonka kitkemiseksi meidän tulee tehdä paljon nykyistä enemmän töitä. Meidän tulee vahvistaa paikallisyhteisöjä, ottaa koulut, järjestöt ja kaupunki vahvemmin yhteistyöhön nuorten auttamiseksi. Me voitaisiin valjastaa tekoäly paremmin käyttöön, luoda vaikka sellaisia alustoja, joista nuoret löytävät palveluja, harrastuksia ja apua, kun he tarvitsevat vaikkapa mielenterveysongelmiin. Jokaisella lapsella ja nuorella pitäisi myös olla mahdollisuus harrastaa, perheen varallisuustasosta riippumatta. Me voitaisiin paremmin hyödyntää koulujen jumppatiloja, erilaisia monitoimitiloja ja jokaisessa kaupunginosassa pitäisi olla nuorisotiloja tarpeeksi. Ja itsekin 2 lapsen äitinä kannan aika paljon huolta meidän lasten ja nuorten tulevaisuudesta. Se on yksi syy, minkä takia olen ehdolla Helsingin kaupungin valtuustoon. Minun nimeni on Henna Hopia ja ehdokasnumeroni on 245.